Nyt mä leivon mun lapsuudesta tuttuja pikkuleipiä, joita mun mummi tarjosi aina kaikissa juhlissa. Meilläkin on ollut juhlapöydän tarjottavana jo vuosikymmenet. Ja nyt katsotaan, miten ne valmistuu. Eli mulla on täällä voita. Sitten lisätään tänne joukkoon sokeria. Voi vaahtoutuu parhaiten, kun se on pikkasen lämmintä. Jos ei malta pitää huoneen lämmöstä, niin laitetaan mikroaaltouuniin hetkeksi. Nyt kun sokeri ja rasva on vaahdotettu, niin lisätään joukkoon munat. Laitetaan munat yksitellen ja vatkataan aina hyvin tässä välillä. Nyt sekoitetaan keskenään kuivat aineet, eli tässä tapauksessa vehnäjauhot ja leivijauhe. Lisään vaan nämä kuivat aineet tänne rasva, muna, sokeri vaahtoon ja sekoitellaan näitä. Mummin ohjeessa käytettiin karvasmanteliöljyä. Se on tosi vahva ja sitä saa apteekista. Mutta tätä mantelliaromia saa ihan tavallisesta ruokakaupasta. Niin lisätään sitä joukkoon vähän kerrallaan, sekoitetaan ja maistetaan miltä se maistuu. Kun mantelliaromi on sen riittävä määrä, niin sitten tämä taikina onkin valmis jo työstettäväksi. Eli nyt voidaan tähän ripotella pikkasen jauhoja pinnalle, niin tätä on helpompi käsitellä. Nyt mä oon tämän painellut tämmöiseksi suht tasakokoiseksi pötköksi. Ei tarvi olla vielä kovin tarkkaa jälkeä tästä kohtaa, kun me käsitellään vielä tätä taikinaa. Me pystytään jakamaan tämä kolmeen suunnilleen yhtä suureen osaan. Sitten vaan nostetaan nämä pötköt varovasti tuohon pellille, leivinpaperin päälle. No nyt nämä meidän taikinapötkyläiset on täällä pellillä. Sitten painetaan näihin keskelle ihan sormilla tämmönen ura. Padelmamarmeladi on kiva marmeladi, se sopii kaikenlaisiin juhlatilanteisiin. Tietysti voi käyttää mitä tahansa paiston kestävää marmeladia. Sitten vaan pursotetaan tähän uraan tätä marmeladia. Nyt nämä pikkuleipätangot on valmiita uuniin. Laitetaan 200 asteeseen, semmoinen 12-15 minuuttia. Pikkuleivät on uunista, niin hyödynnetään tämä aika. Tehdään tähän tämmöinen tomusokerikuorrute. Eli ihan yksinkertaisesti tomusokeria, tai voidaan käyttää mansikanmakustomusokeria, jos halutaan. Kiva vaaleanpunainen, vähän mansikkaisen makunen. Eli tomusokeria ja ihan pikkasen vettä. Vettä kannattaa lisätä aina vähän kerralla, ettei siitä tule liian löysä. Jos on liian löysä, niin sitten taas puolestaan lisätään vähän sitten tomusokeria. Seos saa olla paksu, mutta kuitenkin niin, että se on pursotettavissa. Nyt mä luulen, että tää on ihan sopiva. Nyt odotellaan vaan, että meidän pikkuleivät valmistuu tuolta uunista. Pikkuleipäpötkyläiset tuli uunista. Melkoisesti kohos. Laitetaan vähän tähän hillon reunalle tomusokerikuorrutetta ja annetaan sitten hetken aikaa tai jäähtyä, niin sitten tää on kätevä leikata sopivan kokoisiksi paloiksi. Nyt vaan leikataan nämä sopivan kokoisiksi paloiksi ja sitten nämä voi laittaa tarvittaessa vaikka pakastimeenkin odottelemaan sopivaa hetkeä.